Ilari, säkin olet aika monessa liemessä keitetty mies ja kokenut kiekkopersona, niin millä mielellä sä nyt katsot niin kuin tämän hetken Espoon kiekkoilun tilaa? No joo, Espoo kiekkoilussa tietenkin sattuu ja tapahtuu, että ehkä enemmän keskittynyt tähän oman joukkueen juttuun. Ja tosiaan pikkasen identtinen kausi, kun viime vuonna vähän alussa vaikeita ja sitten tuo, mistä Jiri puhui, että Summanen toisen rentoon siihen pelaamiseen ja ruvettiin saamaan pisteitä ja sieltä se lähti sitten. Millä tavalla valmennusjohto tuo niin kuin kuitenkin siellä työkalupakissa on niitä työkaluja, niin millä tavalla se saadaan tuohon niin kuin joukkueeseen sitten se rentous niin kuin tällä kaudella? No ei, siinä oikeastaan niin kuin kaikki on sanonut mitään taikatemppoja tekemällä ja oikeastaan kun vaikeita on, niin se on tärkeää, että kaikki keskittyy vaan omaan tekemiseen ja se itteensä. Et yleensä aina kun vaikeana hetkinä, niin on pieni riski tai uhka, että ruvetaan katsoa mitä kaveri tekee ja vieruskaveri ja vastaavaa, niin sen yli kun pääsee ja jokainen parantaa omaa tekemistä 5%, niin ollaankin jo monta pykälää parempi joukkue. Sulla on myös niin kuin kokemusta niin kuin tuolta KHL:stä ja liigasta, niin sulla on kuitenkin aika hyvä kokemus ja työkalupakki, niin pystytkö sä niinku vähän heittämään kaverille väliin vähän vitsiä, että ne vähän rentoutuisi, tai onko sinulla jotain sellaista poppakostia? Niinku pitäisi olla joku mukava valkku vai mitä. Millainen tämä Ilari on tuolla kopissa? On se Ilari hyvä tyyppi. No ainakin omasta.